Mä esittelen tässä shortsissa kaikki mun puvut tässä Spider-Man 2. Aloitellaan tästä, mikä kaikilla on. Sitten tähän symbioottipukuun, sitten anti-venom-pukuun ja sitten klassisen pukuun. Sitten Scarlet 3 pukua, sitten edistynyt puku, sitten kumopuku ja sitten hybridipuku, sitten hämmästyttävä puku, hämmästyttävä 2 puku, Spider-Man 2099 musta puku. Joo. Ja sitten Scarlet Spider-puku, Superior puku, Vasta Ok-puku. Tätä mä en lue. Kohti hämähäkkivellä soimia Noir-puku, kotitekoinen puku. Olkaa hetki. Joo, ja sitten Spider-letku, Secret Wars Civil War puku, Iron Spider panssari, seittikuvioitu musta puku, seittipuku, päivitetty klassikkopuku, uusi sininen puku, päivitetty puku, niin tosiaan mä en varmaan maininnut alussa, niin me käytiin nytten vaan Peterin puvut, niin se olisi moikka!